Kilpuri takas pajalla. Oli vähän jarrumurheita viikonloppuna. Näillä jarruilla tuli maaliin. Eli jarruja ei ole. Ollaan nyt selvitelty, että missä vika. Ja on kyllä pieni tai ei niin pienikään moka huollolta. Eli siis allekirjoittaneelta. Löysin syyn, muuten kehtaa kertoa. Korjataan asiat ennen seuraavaa ajoa. Jarrun jäähdytysletkut on nyt vähän niinku työn alla. Täällä on hahmotelmaa, minkä näköinen saattaa tulla. Semmoset tuli, kun ite teki. Siitä jos nyt ilma ohjaantuisi asiallisesti. Saas nähdä. Koitetaan sovitella spoilerikin paikalleen. Saadaan ehkä jarrun jäähdytysletkut sinne oikein. Seuraava prokkis olisi uuden mosan maalaaminen. Nyt aloitetaan sillä, että suojataan. Tämä tietysti olisi ollut hyvä maalailla ennen kasaamista, mutta siihen ei ollut mahdollisuutta. Kiitos Aquaplast Suomi ja Harri Laine. Saatiin legendaariset VHT:n mosamaalit. Kyllä näillä lähtee. Kiitti. Siinä on mosa peiteltynä. Siitä tuli ihan kohtuullinen, vaikka olikin kasattu valmiiksi ennen maalausta. Näin niinku siellä, niinku näitä tavaroita. Oli viinipullolla ja kahvipaketilla ja millä näillä niin. Ei hirveästi ole kysynyt mitään ylimääräistä. Ei kai. Talli tyhjä ministä, joten se tietää, että se on liikenteessä jossain. Jarrunesteen. Niitä on riittävästi. Tämä on kyllä erikoista, kun se saatana lähtee. Siellä se ne jarrujäähdytysletkut paikallaan, nyt en unohtu töttörät laittaa paikalleen. On. Taas tässä vanteessa on jotain shittiä. Joo.
Kuvaaks tää vaikka tää ruutu on pimeänä? Paino sitä ruutuun, niin sä näet. Ja se on mikä? Jarrun jäähdytysputken töttör. Ai vittu, kun oli kuuma. Miksei meillä ole semmoista ollut siinä aikaisemmin? Tää on nyt vasta laitettu. Ihan merkit ja mallit ja kaikki näkyy hienosti. Häh? Onko siellä radalla jotain Mitä jotain? töhönää, punaista töhönää? Ei mä kyllä nähnyt. Missä sitä on? Manteella. Mut se on, kato, kun mä maalasin Ja sitä, rengas. sitä konetta, niin se on ne saatanan pölyt on pitkin poikin. No niin. Joo, tuon mä löysinkin katossa oli ihan musta, niin Joutuu laittaa tänne toiselle puolelle ja halka sieltä on pienemmän putken. Vähän sponsoreita kuvailen tässä, että voisitte sieltä poimia ihan näppärästi niihin videoihinsa näitä sponsoritarroja. Okay. Ja ihan paras sponsori makaa siinä. Nyt. Vahdikko. paras vani. Ihan paras sponsori ja vani. Käytkö meillä kysyä, että ajellaanko prätkien kanssa yhdessä?
katoin, että se oot joko sinä tai sit toi autoilu vanhentaa aika raakasti. Pitääkö pakokaasikärry täällä hei sisällä? Tää? Pakoputki vuotaa jostain ihan hulluna. Tai satana silmiä kirvelee kun ajaa. Mistähän se tulee sisään? Ei ole terveellistä. Se sylkee siitä liitoksesta. Mulla oli rellussa semmonen ongelma, että takaluukku ei ollut tiivis, niin se imi sieltä. No, se teki tosiaan sen, että se imi sieltä veti tyhjiä sinne auton taakse ja pyöritti sen sieltä takaluukusta. Ja jostain tulee ihan helvetisti. 200 astetta. Tänään on painettu sytytyksen kanssa. Meinas olla välillä kipinät kateessa, mutta kiitos Matsonen Kimille, niin siellä ne on taas kipinät meinaa.